No niin, maistellaanpa tämmöstä blå kullia, sinistä kullia. Elikkä ruotsalaista kaljaa, mitä ei Suomessa saakkaan. Tämä on Haaparannasta, Systembolagetista ostettu. Työkaveri toi sieltä lavalliseen, kun tilasin. Ihan perus vaalea lager, ei sen kummempaa. Tämä minä tuossa jo yhden testasin virallisesti, mutta maistellaan vielä toinen tässä ihan teidän katsojien vuoksi. Joo. Olutlasia pitäisi kallistaa, mutta nyt ei onnistu, kun ei sitä kolmatta kättä. Menkö nyt tällä tavalla. Nythän se vaahto on varunsa, kun sen tuolla tavalla kaattaa, mutta samalla taas hiilihopot vähennöi reippaammin. Mutta se on tuommoista tummahkoa, kuparisen kullankeltaista väriltään, niin kuin näkyy. Joo. Vittu, kun siihen tuli tuota vaahtoa, nyt liian paljon. 3 kronor. No oli siinä enemmän kruunuja kuin 3, mutta... Ei kyllä niinku tälläkin ulkoasusta ei voi erehtyä, että minkä maalaista mahdollisesti on. Vittu, kun tämä puhelin ei tarkenna niin nopeasti kuin se toinen kamera. Joo. 5.2 tämä on. Carlsberg-konserniin vissiin kuuluu tämä. Joo, no niin, höpinät siksi se. Perkele vaahtoo vai tuli sun? Tämä oli hyvin odotusten mukainen. Ehkä jopa alitti vaatimattomat odotukseni. Maku on lähinnä maltainen, aavistuksen makeahkon leipäinen. Sitten on vähän semmoista vihannesmaista kautta ruohoista humalointia, ilman mainittavaa katkeruutta. Ja suutuntuma kevyehkö, melko vetinen. Ja ennen kaikkea metallinen, semmoinen teollisen metallinen maku. Joo. Just semmoista halpiskuraa, mitäpä muutakkaa. Enkä minä tältä muuta odottanutkaan. Tämä on nimenomaan tehty juopottelukaljaksi. Nautiskelualueet on sitten asia erikseen. Joo. Jos johonkin kotimaiseen pitäisi verrata, niin ehkä joku Karjala-Lapinkulta Olvi sille akselille mentäisi siinä. Ja sitten vähän metallia siihen sekkaan, niin joku semmonen kombinaatio. No en tiedä, mutta siis halvan makusta, teollisen makusta, metallista bulkkikuraa. Peruskaliaa siis. Olutpisteitä on tälle 44/100. Mulla on ihan eri asteikot näitä oluita varten. Mutta ei siitä sen enempää. Joo. Eipä kauheasti harmita, että ei saa Suomesta